Aloitetaan ensin siitä, että virallisesti niin ilmoitetaan siitä, että miksi me tultiin ja miksi me ollaan täällä. Niin haluaisimme tulla tutustumaan kanssasi, koska olet ihan rohkeasti Ylessä ilmoittanut mielipiteesi siitä itärajatilanteesta, josta me ollaan kaikki ihan kiitollisia. Että kiitoksia sulle siitä. Että ei tarvitse mua kiittää, kun joka ikinen päivä, kun viiktiin kesään, kun tulin kotiin, niin vaimoni Svetlana joka päivä kysyi, no, avataanko se raja, Kimmo? Sinä olet päätöksentekijä ja valiokunnan puheenjohtaja, niin avatko raja? Mikä? Niin. Kiitos. Joo, kiitos Svetlana. Mä en nyt esitellyt itseäni, ehkä te tunnette mut kuitenkin taustalta, että okei, se riittää jo. Mä oon siis ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja täällä, että mulla on tietysti pääsy kaikkiin semmoisiin tietoihin, mikä normaali kansanedustajalla ei ole, jolloin voi saataisiin tietysti soittaa ulkoministerille ja kysyä, että milloin se avataan se raja ja niin edelleen. Sitä Svetlana aina kysyy sitä. No niin, anna tulla. Ja sen takia tultiin tutustumaan sinuun ja esittämään vähän itseämme, että mitä me tehdään, minkä huolemme meillä on, ja sitten esittää sinulle kysymykset asioista, jotka huolestuttaa meitä jonnekin verran, ja samalla sitten toivottavasti sitten päästään johonkin yhteisymmärrykseen siitä, että miten me voisimme eteenpäin sitten vaikuttaa nykyiseen tilanteeseen, saada neuvoa ja toivottavasti myös jotakin kannustustakin. Niin, ensinnäkin ensimmäinen isoin niin suurin se juttu, miksi me miksi me ollaan täällä, on se itärajakysymys. Että koska vaikka tilanne on monimutkainen ja siitä puhutaan aika paljon siitä, että mikä siinä tapahtuu oikeastaan siellä itärajalla nyt. Joka ikisellä meistä on jonkun näköinen ihan perushumanitaarinen tarve olla siellä ja käydä ihan just itärajan kautta. Ja Narvan tai Koidulan kautta meneminen on hankalaa. Ei tarvitse kertoa. Niin. Mun vaimoni meni sieltä äitiensä tapaamaan. Ja jokainen meistä, siis mä oon ainoa, joka ei käynyt vielä Venäjällä sen jälkeen, kun muut varmaan ovat käyneet jo kerran jokainen. Niin. Minä en voi lähteä vaimoni mukaan. Niin. Ja en voi mennä, mulla ei pääsyä maahan. Joo, mentiin. Persona non grata. Mentiin asiasta oikeuteen ja korkeimpaan hallinto-oikeuteen. Tulokset valitettavasti lähetettiin valitukset ja lausunnot Euroopan komissioon, Euroopan tuomioistuimeen. Tuomioistuimeen ja Strasbourgiin. Joo. Ja sitten on tällä hetkellä avoinna petitio siellä Euroopan parlamentilla, että siellä, sitä ei vielä käsitellä, mutta käsitellään sitä kohtaa. Ja se petition kannustajien määrä vaikuttaa siihen, että miten käsitellään sitä petitiota avoimeksi vai suljetustilanteessa. Niin, että tällaiset oikeudelliset hommat meillä on ensisijaisena asiana. Sitten myös järjestetään jotakin tapahtumia. Muutama mielenosoitus on järjestetty yhteen. Me oltiin kanssasi puhelimessa, niin valitettavasti ei saatu sulle silloin aikojen takia. Niin, ja tällaisia saatiin tällä hetkellä noin yli 200 jäseniä, varmaan 1000 tai 1500 varmasti voi laskea sitten kannustajiksi, mutta aika moni pelkää liittyä sellaiseen uuteen järjestelmään, koska aika moni. Onko teidän liittonne, Aleksanteri-liitto, mikä teillä on rakennettu, niin onko se erityisesti rakennettu nyt tämän rajakysymyksen vuoksi, että se on teitä yhdistävä tekijä? Se on yksi meitä yhdistävistä tekijöistä. Muut yhdistävät tekijät tulivat sitten myöhemmin, koska sen jälkeen, kun se itärajan kysymys on tullut, me katsottiin, että myös Itä-Suomen koulusta puhutaan paljon, että sitä yritettäisiin sulkea, ja mediassa tosi paljon houkutellaan sen sulkemista ja sitä, kuinka vaarallista se on median mielestä. Sitten Turussa suljettiin Puolalan luokkaa, joka on ollut erikoistumassa just venäjän kieleen. Että se tällä hetkellä vielä toimii, mutta ei kutsuta enemmän opiskelijoita siitä tuleville vuosille. Sitten aika monesti, kun katsotaan mediaa, niin varmaan itsekin huomaat, että jos haluat
katsoo jotakin Suomen venäläisistä tai kaksoiskansalaisista Suomen mediassa, niin aika vähän positiivisia juttuja löydät, että olisi enemmän negatiivisia muitakin. Palvelee Putinia kaikki. Niin, just Suomen media oikein auttaa Putinia just sitä, mitä Putin haluaa. Niin, nämä ovat ne meitä yhdistävät tekijät suurin piirtein. No jos minä avaan noista molemmista teemoista ja yritän puhua sen verran hyvin, että sinäkin ymmärtäisit, että Larissa ymmärtää joka tapauksessa, kun me ollaan tunnettu kauan toisemme. Tämä rajakysymys ensin. Meillähän tuli tämä rajalaki kesällä, olette siitä hyvin tietoisia. Ja minä olin yksi niistä, joka suhtautui erittäin empien siihen, että tämmöinen rajalaki laitetaan ylipäätään voimaan, koska siinä loukataan näitä kansainvälisiä ihmisoikeussopimuksia, ennen kaikkea Geneven pakolaissopimusta. Ja se on siinä ongelma. Mutta siinä on toinen puoli, oli tässä sitä turvallisuuspuoli, joka on aito ongelma, koska minäkin sen tiedän hyvin tässä tehtävässä, jossa olen, olessani ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajana, olen aidon tiedon äärellä, jolloin minulla on tiedot siitä, mitä meidän tiedustelujärjestelmämme kertovat tästä rajatilanteesta ja valmiuksista. Ja se, mikä on ongelma siinä turvapaikanhakijoissa Venäjältä, ei niinkään ole siinä, että se olisi suuri määrä. Nämä määräthän on pieniä. Ne on kansainvälisesti ottaen todella pieniä. Ei Suomi ole paikka, johon niin kovin helposti tullaan, kylmä ja kaukana. Mutta se, mikä siinä on olennaista, että se on valtiollinen toimi, FSB siinä takana, joka sitä organisoi. Ja se me tässä nyt tiedetään, ja se tekee sen uhkaavaksi, sen asetelman. Muutenhan se ei olisi niin vaikea, jos se olisi vain pakolaistilanne normaalisti, se voisi hallita kyllä. Ihan näillä suomalaisilla toimilla, mitkä meillä on, ja turvapaikkaprosesseillakin, jotka on. Eli ongelma liittyy nyt juuri tähän hybridivaikuttamiseen ja siihen, että sitä on valtiollinen toimija tekemässä. Tässä on toinen puoli sitten. Mulla oli monien vaiheilla, miten minä siinä äänestän. Sanon tämän pitkän tarinan sen vuoksi, että näet mun lähestymistavan siinä. Tämä argumentti siitä, että sitä rajalakia ei hyväksyttäisi, siinä on myöskin turvallisuuspoliittinen puolensa. Se ei ole vain kansainvälisen oikeuden ja Geneven sopimuksen puoli, joka siinä haavoittuu, pushback-menettely, joka siellä on otettu se käyttöön, niin se on vaarallinen esimerkki muille. Nyt Puola on tekemässä sitä, viittaa Suomeen, Suomen käytänteisiin tai uuteen lakiin, vaan siinä on myöskin turvallisuuspoliittinen puoli siinä mielessä, että Suomen turvallisuudelle itse asiassa on aika tarkka tässä, niin melkein isoin asia on monenkeskinen järjestelmä, kansainväliset sopimukset ja kansainvälinen oikeus. Aseet on se, mistä paljon tänään puhutaan, mutta sittenkin viimekätinen turva pienelle maalle on se, että me toimimme kansainvälisen oikeuden ja kansainvälisten sopimusten pohjalta. Tämähän on se valtava tilanne, minkä takia Suomi liittyy NATOonkin, että naapurimaamme Venäjä, teidän kotimaanne, ei enää noudata niitä yhteisiä sopimuksia, jotka olemme tehneet, rikkoo jopa YK:n peruskirjaa. Ja siinä suhteessa ei Suomi voi lähteä samalle tielle, että lähtisi rikkomaan joitain kansainvälisiä sopimuksia, YK-sopimuksia, joka on Genevenkin sopimus on, vaan sillä on ihan tämä turvallisuuspoliittinen puolensa. Mutta sitten tulee tämä teidän kysymyksiin. Mä sitten käytin, kun mietin sitä rajalakia, niin siinä on toinen puoli tämä, että jos näille, jotka vastustivat rajalakia, viittasivat ihmisoikeuksiin ja kansainväliseen oikeuteen, niin teillä ja minun vaimollani, heillä on ihmisoikeudesta kysymys. Raja ei saa olla suljettuna. Ja siinä mielessä te teette ihan oikein, kun te vetoatte ihmisoikeustuomioistuimiin ja muualle. Tämän piti olla väliaikaisesti kiinni tämän rajan. Nyt se on ollut jo vuoden kiinni. Tämä ei ole enää väliaikainen kiinniolo, vaan tämä on ihmisoikeusloukkaus teitä kohtaan. Ja totta kai voin sanoa minun vaimoani kohtaan myöskin, joka on teikäläisiä. Siinä mielessä hänellä on äiti Petroskoissa ja hän joutuu käymään siellä ja koko ajan soittaa ja pitää yhteyksiä. Hän on lähisukulaiset siellä. Yksi lapsistaankin on Venäjän puolella. Toinen on sitten täällä perheineen. Eli se on ihmisoikeuskysymys, jonka te olette nostaneet esille. Ja se on aivan legitiimi argumentti puoltaa sitä rajalakia, että minä äänestin sen puolesta.
Tämän vuoksi mä äänestin sen puolesta juuri tämän vuoksi, että se raja avattaisiin. Sehän se koko juttu oli. Minun lähtökohta numero 1 oli, että raja avataan ja oli jo yhteydessä hallitukseen heti heinäkuussa, että no milloin se raja avataan? No se menee elokuun puolelle. Nyt taitaa olla jo marraskuu. Ihan kohta marraskuu. Ja edelleen raja kiinni. Ja nyt ollaan poliittisessa kysymyksessä. Siinä on tietoa meillä, ja sen uskallan näin sanoa julkisestikin, vaikka Sergei tuossa kuvaakin tätä, että meillä on tietoa, että siellä on Venäjän puolella valitettavasti valmius sitä hybridioperaatiota käynnistää heti, jos Suomi avaisi sen rajan. Mutta silti siinä on kyllä vähän se, että minusta se pitäisi kyllä pistemäisesti kokeilla, katsoa mitä tapahtuu. Eli se on kerran kokeiltu, heti nähtiin, tuli tämä vastarikuvio siinä, mutta meillä on varaa Suomena se tehdä. Nyt tulee vähän kritiikki hallitusta kohtaan. Meillä ei ole paras mahdollinen hallitus tässä suhteessa. Siinä on iso puolue siinä hallituksessa mukana, jonka intresseissä on sulkea kaikki rajat käytännössä. Niin. Ja tämä tekee vaikeaksi, että hallitus ei kykene tekemään, paitsi sisäministeriö, jonka alle tämä asia kuuluu, on tästä puolueesta. Eli siellä ei ole niin kuin sisäänrakennettua ideologistakaan halua avata sitä rajaa. Ja tämä on nyt se iso vaikeus tässä. Se, mikä tässä on aito ongelma, jos ottaa vielä tämän poliittisen puolen tähän niin kuin kansainvälispoliittisen, on se, että tosiasiassa, jos minä luen oikein tätä, minä en voi lukea väärinkin sen tilanteen, mutta jos luen sen oikein, tämähän on Putinin tapa toimia. Tämä hybridioperaatio, hänellä on keino pitää se raja kiinni, pakottaa vaan Suomen sen tekemään. Eli kun heillä on tämä hybridioperaatio tulossa siihen heti vastaan, niin Suomi sulkee rajan ja Moskovasta Kremli voi syyttää Suomeen. Nämä sulkee rajan. Ja tämä on se dilemma siinä, suuri dilemma meille, että me tavallaan palvellaan Kremlin tahtoa siinä, että pidetään se raja kiinni ja rangaistaan teitä. Ja sitten tulee tämä puhe täällä Suomessa, mihin se viittaa russofobianakin. Kyllä, minä melkein käytän sitä termiä siinä suhteessa, että te, jotka haluaisitte rajan auki, niin olette ikään kuin sitten olevinaan pelaamassa venäläisten piikkiä, että Venäjä voi tehdä sitä sun tätä, kun tosiasiassa se rajan kiinni oleminen palvelee Putinin tarpeita. Eli tässä on nyt hyvin vaikeaa informaation käppi, että me ei osata kunnolla tästä Suomessa puhua oikein, ja sen takia tämä rajan tilanne on näin epätoivoinen kuin se on. Ja minä en uskalla teille luvata ollenkaan, milloin se on auki. Kyllä uskalla luvata. Vaihdetaan tuo hallitus, niin sitten ruvetaan miettimään. Mutta se vaatisi kyllä vaalit väliin tai tuon kaputtoon Orpon hallituksia ja meidät sinne valtaan, niin sitten me ruvettaisiin katsoa se toisesta kulmasta. Mutta niin kauan kuin siellä on perussuomalaiset, siinä hallitus menee ihan puolueen nimille, niin ei siinä tule mitään tapahtua. Sori, tämä on ihan tämmöinen. Niin siinä mielessä nämä valitukset, te voitte itse niitä harkita, mutta niissä on varmaan ihan oma perusteensakin, että ne pyritte tällä tekemään. Sulla oli kysymys. Miksi se koskee vain Suomen raja, jos se on Putinin hybridi? Joo, mutta mä en tiedä, sitten täytyy kysyä Kremlistä. Täytyy kysyä Kremliltä, että miksi te haluatte pitää sen Suomen rajan kiinni. Onko tämä samalla rangaistaan ikään kuin meitä NATO-jäsenyydestä tai jostain täällä. Nyt te näette, miten vaikeuksia teille tuli, kun te toimitte näin ja näin. Me ei osata kuin spekuloida näitä asioita. Me emme voi tietää sitä, miksi Viron raja on auki ja Suomen raja ei ole auki. Niin sitä voi juuri kysyä, ja Puolallakin on jo kyllä. Joo, kaikki muut. Tätä on vaikea kysyä. Siellä on taas Valko-Venäjällä. Joo, ole hyvä. Haluaisin tässä sanoa, ei voi sanoa, että Suomen tiedustelu ja Suomen valtio ei tiedä yhtään, mitä Venäjä aikoo. Meillä on nyt tilanne, että tämä raja Viron kanssa toimii hyvin kuin junanliassa, sanokaa. Ei ole mitään ongelmia minkään pakolaisten kanssa. Eikä Viro ole mikään Venäjän suosikkivaltio, saatiin Puolakaan esimerkiksi, jolla muuten ongelmat ovat Valko-Venäjä. Kyllä, nimenomaan. Eikä Venäjä. Kyllä, juuri näin. Vaikka heillä on oma rajat. Ja niin minusta tämä on suurin tabukysymys tässä rajakysymyksessä Suomessa. Että millään ei haluta tehdä vertailua Viron kanssa. Miksi Viro on tämän koko ongelman ratkaissut täydellisesti ja miksi taas Suomi on täysin
avuton tässä. Ja tätä pitäisi ottaa esiin ja ennen kaikkea saada myös poliitikoilta, sinä mukaan lukien, vastaus. Miksi Suomi on totaalinen epäonnistuja, avuton ja Viro onnistuu? Se on minun kysymys. Se on hyvä kysymys. Mä voin vastata siitä, että mä oon vastuullinen, mutta nyt tulee näin päin vastaus takaisinpäin heti. Minä olen oppositiopuolueen kansanedustaja, mulla ei ole mitään valtaa. Ulkoasiainvaliokuntaa voi johtaa, mutta eihän mä joudun sielläkin tekemään kannat hallituksen mukaan. Ei siinä konsensus rakenneta aina hallituksen kantoihin. Tämä on ongelma tässä tilanteessa, että kansanedustaja, joka on oppositiopuolueesta, voi puhua paljon, mutta se on tyhjää. Sillä ei ole mitään merkitystä. Ja erityisesti minä sanon tämän poliittisen todellisuuden, niin kauan kuin perussuomalaiset on tuossa hallituksessa, niin tuskin tapahtuu mitään, koska heidän intresseissään on ylipäätään estää maahanmuuttoa sellaisista ryhmistä, joita he eivät suosi. Kyllä he suosivat jotain huipputeknologian osaajia, jotka tulee Länsi-Euroopasta, Yhdysvalloista tai Länsi-Euroopasta tai Japanista tai muualta, mutta kun siellä vähänkin on ihonväri erilainen tai kieli on slaavilainen, niin sitten se loppui siihen. Sehän on täysin ennakkoluulosta, touhua kaikki. Ja sen takia me ollaan pulassa tämän kanssa, koska se ei auta, mitä minä sanon, vaikka kuinka vannottaisin tässä asiassa, se ei paranna tätä tilannetta. Ja tällä tavalla hallitus informoi meitä, minä avasin sen teille, miten hallitus meille kertoo, että siellä on valmiudet heti käyttää sitä hybridioperaatiota. Ja se riippuu juuri Putin, joka haluaa, että Suomessa toimita. Mutta mä oon samaa mieltä. Kyllä nyt voidaan kysyä sitä koko ajan, että tehtäisiin joku piste, jossakin kohdissa edes avattaisiin ja nähtäisiin, mitä tapahtuisi. Sitten jos se on, niin saadaan se raja saman tien kiinni. Mutta ei ne halua testata edes sitä. Kyllä me tästä puhutaan kulisseissa. Se voi julkisestikin sanoa. Ei siinä, kyllähän tätä on puhuttukin, mutta se kun ei, me oppositioihmiset voidaan pieksiä suuta niin paljon kuin halutaan ja ei sillä ole merkitystä. Tämä on semmoinen valtio, että tässä hallitus määrää. Kansanedustajat antaa luottamuksia, tuo hallitus elää tämän kansanedustajan laiton luottamuksen varassa. Tunnistan tuon, mitä sanotte. Samaa mieltä. Mä olen ihan täysin samaa mieltä. Olkaa. Puhutaanko rajasta eduskunnalle nyt, kun jo vuosi? No, me ei olla nyt viime aikoina sitä niin paljon puhuttu. Se on totta, mutta kyllä tuossa ehkä mä en viitti nyt tätä kysyä, mutta täytyy kysyä häneltä, kun tavata jossain toisessa kohdassa. Sehän rupeaa miettimään, miksi sitä kysyn näin. Mä voin kysyä sen häneltä milloin vaan, että seuraan kerran, kun hänet näen, että kysyy nyt Viilusen raja auki. Tai milloin te kokeilisitte, mutta hän todennäköisesti vastaa, että se on nyt tutkinnassa ja selvitetään ja näin sen on sanonut aikaisemmin, kun olen kysynyt ministeriltä, mutta Rantaselta hän ei saa mitään vastausta. No niin, vielä. Juu. Sitten tämä toinen kysymys, mennäänkö siihen vai onko tähän rajaa vielä? No, Юля готовит материал к годовщине, и, возможно, у них будут вопросы и к депутатам. Можно, если они спросят об этом. Niin, että Yle valmistaa materiaalia. Мы уже дали им интервью. Joo, intervju, okei. Ani не спросили от меня ни одного раза об этом. No, kyllä, jos Yle kysyy, niin voidaan siihen vastata. Mun vastaus varmaan olisi se, että minusta olisi syytä kokeilla sitä rajan avaamista ja katsoa, miten. Kyllä tämä voisi olla, ei mulla olisi vaikeuksia sanoa näin. Että se on ihmisoikeusloukkaus, se, että raja on kiinni, nyt sitä näyttää olevan pysyvästi kiinni, niin sitä voisi ainakin testata nyt ja katsoa, että mitä siinä tapahtuu. Että tällä ei mulla ole ongelma sanoa näin. Mutta sitten tähän toinen, että Itä-Suomen koulu, venäjän kieli ylipäätään. No tämä on tämmöinen hämmästyttävä ilmiö nyt Suomessa, joka on tosi riski. Että tässä ruvetaan suhtautumaan vieroksuen ylipäätään, kun joku puhuu venäjää. Jopa monet ukrainalaiset on vähän vaikeuksissa, kun niitä luullaan, että he puhuu venäjää, jotkut suhtautuu kielteisesti siihen. Se näyttäytyy eri tavalla. Jopa pahemmalta tuntuu näyttävän viranomaispuolella, yliopistoissa, akateemisessa maailmassa ja muualla kuin kansalaisten keskuudessa. Kansalaiset, kun tapaavat venäläisiä ihmisiä, niin se ei ole niin ongelma, kun tämä hapitus on samanlainen kuin suomalaisilla ja ihminen kohtaa ihmisen, niin se on erilainen tilanne, mutta
tähän on tullut ihan selvää vieroksuntaa, että ne, jotka on venäläistaustaisia, niin on paljon vaikeampia saada oleskelulupia. Siinä on selvää diskriminaatiota, maahanmuuttovirastosta se tulee vastaan. Ja on muitakin asetelmia, joissa ainakin tällaisia evidenssiä on saatu. En minä ole varma siitä, mutta näin mä olen ymmärtänyt, että monet venäläiset on kokeneet, että siinä on diskriminaatiota, he joutuu odottaa pidempään ja nyt näyttää olevan vähän jopa ongelmaa, että miten opiskelumaan pääsee venäläistaustaiset ihmiset. Ja sitten tämä vieroksunta kieltä kohtaan, joka on häkellyttävä tämä Itä-Suomen yliopiston kohta. Kun se on itsenäinen koulu kaiken lisäksi vielä, erikoiskoulu, niin kunnat lähtee tässä nyt viisastelemaan ja tekee ratkaisuja. Mä oon ollut siinä mukana niissä prosesseissa yrittänyt auttaa sitä Itä-Suomen koulua, rehtorikin on tavannut ja ne on käynyt täällä eduskunnassakin, me ollaan tavattu. Ja mä oon antanut oman itseni siihen mukaan, että voi mielellään tukea heitä. Yksi ehdotus, joka mulla oli, että jos Itä-Suomi tulee ahtaaksi, niin täällä on paljon tällä pääkaupunkiseudulla venäjän kieltä puhuvia tekijöiden pääkaupunkiseudulta. Niin miksi esimerkiksi Vantaan kaupunki voisi olla sellainen, että Vantaan kaupunki tarjoaisi tämän mahdollisuuden. Ja rehtori lupasi ottaa yhteyttä ja minäkin soitin Pekka Timoselle, joka meidän kaupunginjohtajat ottaisi vastaan ja keskustelisivat siitä mahdollisuutta, että olisiko Vantaalla kulttuuritoimessa tai opetustoimessa mahdollista tehdä tämmöinen filiaali tälle Itä-Suomen yliopistolle tällä Vantaan puolella. Mä en ole sitä seurannut, mulla on niin monta muita asioita, mutta tämmöinen idea oli olemassa, että jos esimerkiksi Vantaalle tai pääkaupunkiseudulle tulisi, niin se olisi täällä käytettävissä. Mitä sitten se Turun luokka? Voisiko sillä tehdä? Siinä on kolmas mahdollisuus, että Turun puolella yrittää tehdä, jota sitä mä en tunne niin hyvin. Olen ymmärtänyt, että siinä on ollut jotain mahdollisuuksia kehittää, että nyt jos se pannaan kaputti, niin sitten ollaan vaikeuksissa. Että tämä on se ongelma. Täällähän on tämä venäläinen koulu on Helsingissä. Miten se tässä toimii tällä hetkellä? Onko se toimiko se hyvin? Sehän on... Helsingissä kaikki on hyvä, mutta Itä-Suomen koulu on Joensuussa, Lappeenrannassa ja Imatralla. Joo, nämä kolme, joo, kyllä. Tiedän sen tilanteen. Mutta tämä on ongelma ja itsekin haluaisin nähdä, että siitä Suomen koulu pärjäisi ja saisi jatkaa. Joo, siitä jos annat meille sellaisen mahdollisuuden, niin sitten vaikka tämän tapaamisen jälkeen lähetetään vähän enemmän tietoa siitä Puolalan luokasta siellä Turussa. Joo, sitten, niin, että... Siitähän mä voin vaikka tehdä kirjallisen kysymyksen siitä, jos se on valtioneuvostotasoinen asia, vai jos on Turun kaupunkiin liittyvä, vai mä en tiedä sitä. Niin se liittyy suoraan Turun kaupunkiin. Se on sitten vähän täytyy olla melkein turkulaisia. Aki Lindén voisi olla teille hyvä henkilö, joka on Turun kaupungin valtuutettu ollut pitkään. Aki Lindén, otan nimi ylös. Ja Aki voisi olla kyllä demari myöskin, ja mä tunnen hyvin. Ja hän olisi varmaan ihan valmis auttaa siinä Turussa. Aki Lindén. Tuossa saattaa eduskunnan keskuksesta sen puhelinnumero. On mulla se tässä. Laita vaikka tänne. Joo. Sitten on tullut... Ja voin antaa tässä sen numeron, jos sä haluat. Joo, ai ei olekaan. Miten tässä nyt tulee näin kummallisesti? Onpas outoa. No löytyykö varmaan Turun kaupunginhallituksen siitä? Ei, kun löytyy tätä eduskunnasta tietenkin. Hän on kansanedustaja. No sitten. Miten se on mahdollisesti, Lindén? Joo, kirjoitetaan ilman muuta ja soitetaankin siitä asiasta. Onpas outo tilanne. Joo. Tuossa on se numero. Numero. Aki Lindén 050 390 K90. Sitten on 40 000 50 yhteys. 050 39 ja 50. Kyllä. No niin, hyvä. Aki Lindén, sano terveisiä, niin voit lähettää hänelle melkein materiaali mieluummin kuin mulle, koska hän on Turusta. Jep, hyvä homma. Jos palataan vielä hetkeksi, jos viitit siihen itärajakysymykseen, koska siinä on ollut yksi kysymys vielä, mikä jäi mainitsematta, niin meillä on kuitenkin vielä 2 reittiä virallisesti Suomen ja Venäjän välissä auki. Yksi on rautateitse ja toinen sitten meren kautta. Niin, olisiko jossakin vaiheessa katsottu mahdolliseksi laittaa esimerkiksi muutaman vaunun, jos olisi ihmismatkustajia näille junille? Allegrohan siellä seisoo, missä ne junat on.
Onko se Venäjällä vai Suomessa Allegro? Siis Allegro on tällä hetkellä Suomessa. Koko juna on täällä? Koko juna on täällä. Se seisoo jossakin? Juu. On sääli. Ja Vainikalla toimii. Ja Vainikalla toimii. Se olisi kaikkein järkevin tapa, siinä olisi niin nämä 5 muut käytänteet, se olisi sitä järkevin. Se on vain nyt, kun tuo raja on noin tuollain kiinni, kun se on. Kyllä tuo juna Allegroa voisi vähän miettiä, olisiko siinä jotain tehtävissä. No niin, voisi, mutta Allegro on kerran junana olemassa, mitä se tuo seisoo? Siis juna on olemassa, siinä on vaan se vaikeus, että kun Allegro on ollut yhteishallussa RGD:n ja VR:n kanssa niin välillä, ja tällä hetkellä se ei ole mahdollista sodan takia, koska nyt on sanktiot päällä. Mutta kuitenkin voisi kyllä ajatella, että kuitenkin nämä junat ne lähtevät tyhjinä sinne takaisin, eli ihan varmasti sinne saisi jotakin liitettyä, ainakin näille junille, jotka nyt kulkee. Että tavarajuniahan ne on kaikki. No tavarajunat ne on, mutta silti tavarajunallekin saa liittää muutama junan. Saapa tietenkin. Tuota voi tietysti kysyä. Voisi nyt tietysti kysyä, mutta se riippuu tähän raja-avaamiseen on kokonaisuudessaan. Melkein se niin päin menee, että no joo, mä laitan korvan taakse. Joo, tähän haluaisin vielä lisätä, että ehkä se helpoin kohta, mistä kannattaisi aloittaa, olisi postiyhteyden palauttaminen. Koska ylipäätään Euroopassa on vain 3 valtiota, jotka ovat katkaisseet postiyhteyden Venäjälle. Ja kuka voi väittää, että tämän postin kautta, että Mummeli Karjalasta lähettää kirje, että se on uhka Suomelle ja että sieltä tulee jotakin vaarallista. Mitkä ne 3 valtiot, jotka on sulkeneet? Suomi, Puola ja minusta Irlanti. Irlanti? Jos olen oikein. No. Puola voi hyvin ymmärtää. Onko Baltialla kuitenkin postiliikenne toimii? Ei, Virosta me voimme lähettää kirjeitä. Ja Latvia ja Liettua myöskin. Joo. Kaikki toimii. Siis, Englannista, Ranskasta, vain 7 päivää tuli kaikki. Ja Saksasta tuli. Tämä on mulle uusi asia. Mä mulle tänään ylös itselleni. Mikä tarkoitus on? En minä tiedä. En minä yhtään tiedä, mikä tämä nyt on eristää koko maa kaikilla tasoilla. Ei tuossa tietysti ole mitään järkeä. Niin, ei pienintäkään järkeä, mutta laitan vähän itsellenikin ylös noita. Ja myös jos juna ei mahdollista, että voi olla se bussi on. Laiva joo. Laiva luulen se on. Laiva yhteys sovi-aikana. Так, закрытое почтовое сообщение. Jos se on suomalainen laiva, ei saa tulla Pietarin satamaan, mutta jos se on venäläinen laiva, ei saa tulla Helsingin satamaan. Se on paljon. Se on kyllä sitten virolainen laiva, joka ei kuitenkaan saa olla. Joo, virolainen laiva. Viron saa kaikkea. Niin, ja kun kysyttiin, että missä Allegro on. Voi tehdä vakuutuksia esimerkiksi silloin, kun tehdään viisumi, Venäjän viisumi. Virolaiset vakuutukset voivat tehdä maksulaiset. Ottavat rahat ja hyödyt itselleen ja vitoimme sadomassa. Kaikki Suomen raha on nyt Virossa. En ymmärrä yhtään, joo. Joo, ja kun puhuttiin siitä, että missä Allegro on, niin onko sitten tietoa, missä Anastasio on tällä hetkellä, joka on kulkenut sitten Pietarin meritse? Mä en tunne noita asioita. No juu, että kun mä ajat... Sinä? Mä en tiedä, mulla on vaan kysymys. No niin, kyllä. Joo, siis se liittyy siihen, että tiedetäänkö niinku esimerkiksi jossain niinku hallituksesta tai ylipäätään eduskunnassa niinku siitä, että millaisia ihmisiä ne on, kellä niinku on tarve mennä niinku rajan toiselle puolelle, kun just niinku lukee jotain lehtiä, niin aika usein niissä mainitaan niinku, välillä on jopa niinku sama henkilö, joka on haastella, kun aina liittyy johonkin bensaralliin ja tollaiseen. Ja se niinku tuntuu välillä, että se on niinku ehkä jotain tarkoituksenmukaisesti semmoista. Hyvin muotoilettu asia. Näinhän lehdistö se rakentaa ja lehdistö luo todellisuuskuva, joka ei ole aidosti todellisuuskuva. Kyllähän mä oon sanonut, että meillä on noin 100 000 Suomessa asuvaa venäjän kieltä äidinkielenä puhuvaa ihmistä. Suurin osa tietysti Venäjältä, niitä kyllä tulee tuolta muualtakin, Virostakin on tullut ja niin edelleen. Niin 100 000 ja onko se 40 000, jotka on double citizens, jos on muuten oikein.
Ja onko noin 40 000 niitä, jotka on Venäjän kansalaisia ihan pelkästään, jotka on oleskelulupa. Onko luku oikein? Se on jossain siinä se liikkuu. Sitten on parikymmentä tuhatta, jotka on venäläisiä, jotka on ottaneet pelkästään Suomen kansalaisuuden, mutta äidinkielellä tai sitten avioitunut, mitä tahansa tapahtunut. Et se on noin 100 000, jos mä oon ymmärtänyt oikein nämä luvut. Ja totta kai näillä 100 000 ihmisillä kaikilla on ystäviä sukulaisia Venäjällä. Se on melkein, että se voi sanoa suoraan se 100 000 on se iso joukko. Se ei ole ihan pieni määrä ihmisiä, ei puhuta 1000 tai 100 ihmistä, vaan 100 000. Ja onhan tämä ihmisoikeusloukkaus suoraan, ja silloin ei kannata bensaraalista puhua, että rajanpinnassa joku suomalainen käy sitä bensaa tankkaamassa. Se on sitten suomalaisten asia tehdä sitä, jos ne haluaa sen tehdä, jos raja on auki, silloin me tehdään raja yli kaikenlaisia liikkeitä, kauppaakin tehdään. Mutta että se on ihan totta, että eihän tästä puhuta, sitä paitsi on vähän semmoinen tunne tuossa lehdistökirjoittelussa, että kaikki venäläiset on suurin piirtein vihollisia, ja se on ihan oikein näille venäjänkielisille, että ne saa vähän kärsiä. Miksi? Ettehän te ole vastuusta tuosta tyranniasta, joka tuolla on tällä hetkellä. Että se on ihan törkeä tilanne, että lähtee näin päin. Joo. Kun tällä lailla esiinnytään propagandistisesti, että tässä on pelkkää venäläisyyttä täällä, niin olisi sekä hyödyllistä että tehokasta ehkä suomalaisiin myös muistuttaa juuri positiivisten hahmojen, kuten sinä puolesta juuri, että me suljemme rajan myös suomalaisilta, Karjalan tasavallalta, karjalaisilta, vepsäläisiltä ja niin poispäin. Ja lisäksi myös esimerkiksi niin kuin tämä Itä-Suomen koulun tilanne, se heikentää vastaavasti mahdollisuuksia Karjalassa. Siellä toimii vielä esimerkiksi Petroskoissa tämä suomenkielinen koulu, mutta juuri nyt siellä on voimakas painostus, juuri tällä lailla myös alkaa niin kuin lopettaa tätä kaikkea. Ja siinä on tämä Suomen esimerkin vaikutus on suurta, ja se pitäisi tuoda suomalaisten tietoisuuteen, että me nimenomaan kaivetaan maata tämän suomen kielen ja suomalaisuuden. Tämä on se suomen kielen yksi seikka, mutta minä puhun vielä laveammin siitä asiasta, että se, että venäläisillä kansakuntana, kansalaisilla olisi mahdollisuus tulla Suomeen, myöskin suomalaisilla vierailla Venäjän puolella, nehän on kaikki toimia, joilla me vahvistamme sellaisia elementtejä Venäjällä, jotka on se ainoa muutoksen tekijä, eli Venäjän kansa. Eihän tämä Putinin regimihän jatkaa hamaa historiaa, jos eivät venäläiset itse muuta sitä maatansa. Ja kuka ne venäläiset, jotka se muuttaa, on osittain tämä diaspora täällä, mutta ennen kaikkea venäläiset siellä sisällä. Ja heillähän pitäisi olla kontaktipintoja meihin päin ja meillä heihin päin, jotta tämä voidaan muutos tehdä. Sen takia itse olin niin liikuttunutkin, kun onnistuin saamaan Julia Navalnia ja Vladimir Kara-Murzan täällä. Ne on tullut minun kutsumana ihan tähän maahan ja tapaisivat koko valtiojohdon. Ja mulle se tarkoitti just sitä, niin kuin Hedingin kanssa mä puhuin, tapaan Julian, lähdin New Yorkiin justiin, tapaan hänet siellä lauantaina, niin se oli se toinen Venäjä. Se oli kuin toisen Venäjän kasvot nyt Suomelle nähtävissä, että on muitakin, on muukin Venäjä kuin tämä Putinin Venäjä, josta meillä iltapäivälehdistö syöttää tämän yhden kulman. Sehän on tosi raskasta hybridivaikuttamista, mitä meidän iltapäivälehdistöt tekee. Nehän tekee just sitä, mitä jos Venäjällä trolleja on, jotka haluaa vaikuttaa negatiivisesti Suomeen, niin nämä iltapäivälehdet on parhaat palvelijat siinä. Joku historioitsija kirjoittaa johonkin 3. tai 5. luokan lehteen jonkun jutun, että nyt täytyy Aleksanterin ensimmäisen rajat saada Suomesta käyttöön. Sitä siteerataan isoilla otsakkeilla meidän iltapäivälehdissä, luodaan kauhukuva, nyt on kohta Itä-Suomi mennyt ja niin edelleen. Vain sen, ja ne on todella voi olla tyytyväisiä, jotka Venäjällä halusi tällainen provosoida, kun täällä nämä kertoo sen niin hullulla tavalla. Että se on niin parasta trollausta, mitä tekee meidän iltapäivälehdistä, vetämään Putinin koko ajan kanteen niin näillä tarinoilla, että se tulee suoraan nielemään Suomen. Tarkoituksista kyllä se nyt näkee, mikä siinä on ikään kuin tavoitteena, mutta se on counterproductive. Ole hyvä. Pitäisi lisätä tähän, että se ei ole vain median juttu, mutta myös
joidenkin kansanedustajien juttu, koska meillä on sellainen toveri, joko sukunimeltäänkin toveri, että toveri Pekka Toveri, niin tämä henkilö on sanonut suoraan, että me ollaan nyt tässä vaiheessa jopa sodassa Venäjän kanssa ja entisenä pietarilaisena, tai siis ei ole entisiä pietarilaisia, eli mä ajattelen, että silloin kun mä olin lapsena ja muistan, että me oltiin koko ajan niin kuin liikkumassa Suomen ja Venäjän välissä, niin aika moni pietarilainen teki samalla tavalla. Ja nyt jos tavallinen pietarilainen katsoo, että mihin tämä maailma kääntyy, että nyt raketetut on suunnattu Suomeen suuntaan, ja näinhän on, koska nyt Venäjällä on se Leningradin sota-alue on taas sitten luotu. Ja kun ne Pietarissa ajattelee, että miksi se on mennyt näin, että nyt entinen aika ystävällinen maa on nyt jopa vihollisemme, ja he sitten näkevät heidän venäläisissä lehdissä, että jonkunnäköinen suomalainen kansanedustaja on suoraan sanonut, että ollaan sodassa. Ne sitten antaa legitimisoitumaan siltä ajatusta, että Suomen kanssa ollaan sodassa. Ja tämä on vielä vaarallisempi kuin media. Luonnollisesti on, niin se oli Vaslunnan puhetta. Itse reagoi silloin siihen sillä tavalla, kun kuuli tämän toverin lausunnon, että kyllä me nyt sitten oikeastaan Suomessa tiedetään, jos me ollaan sodassa. Ei sitä tarvitse kenenkään ruveta kertoa, että ollaan sodassa. Kyllä me sitten se tiedetään. 30. marraskuuta 1939 me tiedettiin, että ollaan sodassa. Ei sitä tarvitse toverin tulla kertomaan, että ollaanko tässä sodassa vai ei. Että se on niin kuin aivan naurettavalle tasolle meni. Siitä huolimatta, että voidaan sanoa erilaista hybridivaikuttamista ja niin edelleen jännitteitä, mutta disinformaatiota on kautta maailman historian ollut. Keinot on vähän erilaisia, mutta samaahan se on koko ajan ollut. Nyt on vaan tekniikka toisenlaista kuin aikaisemmin. Samaa vaikuttamista aina ollut. Niin, ole hyvä. Joo. Mulla on sellainen kysymys, kun sä itse myönnät, että ihmisoikeuksia niin kuin loukataan ja kuitenkin meillä on paljon kansanedustajia eduskunnassa. Kiinnostaako kansanedustajia tämä ongelma? Ja jos kiinnostaa, niin mitä se niin kuin voi tehdä? Esimerkiksi luoda joku työryhmä tai lautakunta. Mä en tiedä siis hyvin, mutta jos te edustatte meidät, niin teidän pitää jotakin tehdä meidän. Varmaan niin, että me edustetaan koko kansakuntaa ja siellä meidän maan sisälläkin on kaikenlaisia voimia. Myöskin te. Ja silloin vaan täytyy sanoa, että kuka teitä edustaa, niin saattaa olla kapeampi joukko kuin 200 kansanedustajaa. Sanotaan sillä tavalla, että oletan, että suurin osa kansanedustajista seuraa asiaa eikä ole komittoitunut, ei ole vahvasti sitoutunut suuntaan eikä toiseen. Sitten siellä on meitä muutamia, koko joukko saattaa olla hyviä, jotka puhuu tällä tavalla kuin minä puhun teille. Ja sitten siellä on näitä muutamia myös, jotka puhuu täysin vastaan ja pikemminkin puhuu ryssästä ryssänä ja rumalla tavalla, kaikki venäläiset tällaisia. Eli siinä on joku semmoinen 10, 20, 30 kansanedustajaa molemmilla laidoilla. Välissä on se suurin osa, joka ei oikein ole sitoutunut eikä varsinaisesti ajatellut. Paljon on niitä kansanedustajia, jotka on Itä-Suomesta, joille tämä on iso asia. Ne kokee sen voimakkaammin Etelä-Karjalasta, Pohjois-Karjalasta, Kainuusta ja sieltä. Et niille se on, kun se on rajan pintaan lähellä, niin nämä kansanedustajille se on suurempi asia, kun ne joutuu paikkakunnillaan näkemään, mitä tarkoittaa rajan kiinniolo Joensuusta. Ja Lappeenrannassa siinä on kahdenlaisia linjaa meidänkin puolueessa siinä kohdassa. Mutta nämä itäsuomalaiset kansanedustajat on niitä, jotka on valmiimpia tunnistamaan tämän ongelman. Minäkin olen sieltä kotoisimman Ruokolahdella syntynyt, mutta mullahan tietysti vaikuttaa Svetlana vaimo niin paljon, että vaimohan tässä vieressä pitää minua kartalla koko ajan, missä mennään. Siis ei kannata toivoa, että syntyy. Kannattaa toivoa. Tämähän kannatti toivoa, että kun tulitte muakin tapaamaan, kyllähän siinä voi miettiä. Mä voisin miettiä ulkoasian valiokuntaakin, kun saadaan nämä selonteot päiväjärjestyksestä, niin voitaisiin me tämmöinen Venäjä-sessio ottaa tänne valiokuntaan ja käydä siellä läpi ulkoasian valiokunnan jäsenten kanssa keskustelua. Siinä voisi olla joku tutkija, Aleksanteri-instituutista hyvin voisi olla tutkijoita, teiltä voisi olla joku edustaja paikalla ja miettiä, se voisi olla keväällä joku tämmöinen sessio. Silloin se valiokuntaporukka paikalla kuulemassa. Ja käydä sitä Venäjän keskustelua. Myöskin silloin voisi olla rajan aukiolo. Kyllä tällainen voi tehdä. Ja kyllähän te voitte pyytää nyt audiensseja, tapaamisia kansanedustajien kanssa muidenkin kuin minun kanssani.
Että joku Aki Lindén on aivan varmasti puhuu mun kanssa samaa kieltä. Ja ihan varmasti samalla lailla puhuu kuin minä tästä asiasta. Eli tässä on sitten 2 viimeistä kohtaa. Joo, mäkin pikkusen aikataulua näen, mulla on tuolla seuraava tilaisuus. Ensinnäkin aika lyhyesti kiinteistökauppalaki, mikä on tulossa puolustusministeriöstä. Mitä mieltä olet? En mä voi ymmärtää yhtään, että miten voidaan tehdä etnispohjainen laki. Jonkun kansalaisuus on kielletty kiinteistökaupat. Se tuntuu täysin kummalliselta. Miten se voi pohjautua siihen, että sulla on syntymäperä joku? Sehän on täysin kansallisten ihmisoikeussopimusten vastainen tuntuu. On erittäin vaikea ymmärtää, mistä tuo tulee. Sen mä voin hyväksyä, että tehdään turvaselvityksiä, tsekataan taustoja, sen mä voin hyvin ymmärtää, mutta että olisi kansallisuuspohjainen diskriminaatio, niin se olisi käsittämätön. Mä luulen, että se tulee kaatumaan Euroopan neuvostosta vähintään. Se ei voi olla mahdollista. Mä en voi ymmärtää, että voisi olla lainsäädäntö, että jonkun maan kansalaiset per se sinänsä niin olisi rajoittava. Se on suoraan niin kuin rasistinen, joku voisi sanoa luonteelta. Joo, me tehtiin yhdessä lausunto siitä laista ja me haluaisimme antaa sen nyt sinulle tunnistaa. Joo, että meidän lausunto. Joo, ja siinä on vielä mukana yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistolle, haluaisimme sitten siihen. Joo, ja antakaa se mieluummin sinne. Voitte mullekin antaa kopio, niin mä näen sen. Ja jos siellä hallituksen... Me voimme antaa. No niin, sehän on... Onko tämä mulle? Joo, tämä on sulle. Mutta pankaa yhdenvertaisuustoimistoon ja tässä tämä kyllä menee ja ei se vielä eduskunnan oikeusasiamiehelle voi laittaa tässä vaiheessa, mutta sitten voi myöhemmin katsoa. Mun on vaikea nähdä, millä se voidaan tämmöinen laki tehdä. Siitä tulee kyllä jonkinlainen keskustelu tässä talossa, vaikka olisi minkälaista ennakkoluuloa Venäjää kohtaan. Se on nyt tullut selväksi, että halutaan katsoa, kun venäläiset tekee kiinteistökauppoja, niin seurataan sitä, mikä taustaa. Puolustusministeriöhän tekee näitä selvityksiä. Ja mä näen, meille kerrotaan niistä. Se nyt voi olla mahdollista, että turvaluokiteltusti niin voidaan näitä tutkia, mutta että tekisi lainsäädännön, joka kertoo, että jos sulla on jos sulla on Venäjän kansalaisuus, double citizens tässä nyt ei ole kyseessä, mutta jos sulla on Venäjän kansalaisuus Suomessa, vaikka sulla on oleskelulupa, niin sehän saa ostaa kiinteistö. Sehän tuntuu käsittämättömältä. 20 000. Joo, niin me puhuttiin luku juuri jo. Joo. Ja sitten haluaisimme vielä puhua siitä vetoomuksesta eli petitiosta, mitä me jätettiin sinne Euroopan parlamentissa. Ollaanko mahdollista jollakin tavalla saada sitä, mikä se oli, ei promotiota, eli saada esimerkiksi demareiden kautta ihmisiä, demarien kannustajia ja muita kansanedustajia tutustumaan siihen petitioon. Joo, sitten on 2 kansanedustajaa, jotka parhaat tapaukset teille ja molemmat. Maria Guzeninahan puhuu venäjää, joka on sosiaalidemokraattinen meppi. Ja Eero Heinäluoma, joka on ollut pitempään siellä 3. kautta taloukseen 4, niin Eero puhuu samaa kieltä kuin minä. Siis Eero ajattelee juuri näin niin kuin minä ajattelen näistä asioista. Hän on mua lähellä. Eli sekä Eero Heinäluoma että toi Maria Guzenina sosiaalidemokraatteina, ja molemmat varmaan mielellään kuulisi teitä. He ihan vois vaikka samalla kun tapaatte mua nyt, niin tavata heitä vaikka pienemmällä porukalla, jos ette halua isolla mennä. Ja kysyä sitten näistä heiltäkin niitä tähän teidän vetoomukseen ja näihin muihinkin asioihin. He eivät voi niinkään ottaa kantaa tämän kiinteistölakiin, voitte sen kertoa. Mutta tässä päätetään niistä. Mutta kaikki, mitkä liittyy Euroopan parlamentin puolella, niin siihen voi kyllä kiinnittää huomiota. Siihen häneltä voi kysyä, mikä Euroopan neuvosto on siinä melkein vielä parempi. Sitten Euroopan neuvosto, siinä on Miia-Petra Kumpula, joka nykyisin johtaa sitä valtuuskuntaa siellä, niin myöskin sosiaalidemokraatti, niin olisi sitten Euroopan neuvoston puolella. Mutta sieltä voi mennä melkein juridisia käytäviä pitkin. Okay. Hyvä. No nyt tuossa... Saammeko kirjoittaa sinulle ja lähettää tämä vetomuksen? Totta kai saatte tehdä mulle, teillä on mun sähköposti, eikö Joo. Ilman muuta saatte tehdä, hän siinä on mulle joo, kyllä. Siis mä nyt on harvinainen kansanedustaja, että tämä koskee niin kuin perhettäni suoraan näitä asiat tässä kohdassa, että onhan se hirveän rasitteellista.
kokea tämä. Ja mä itse vaan näen tämän ilmapiiri, joka nyt Suomessa on syntymässä yhä enemmän, että venäläisiin katsotaan niin kuin epäillen tai epäluuloisesti, niin on tosi suuri riski. Koska sehän vieraannuttaa teitä sitten taas meistä. Teillähän tulee se tunne, että onko se Putin sitten kuitenkin oikeassa, että täällä sorretaan ja niin edelleen. Vaikka ei olekaan, kyllä tämän tilanteen tiedätte, mutta tavalliset suomalaiset venäläiset on niin kuin pulasta. Että se on näin. Minä kävin tuossa äsken pari kirjaa, niin kun ajattelin, jos te ette ole näitä nähneet, niin mä oon kirjoittanut suomeksi tämmöisen kirjan kuin Pienen maan selvitystarina, joka on Suomen historia käyty läpi kuvitettuna. Sitten mulla on venäjäksi tämmöinen kirja, kuin vähän laajempi kirja vielä, Leijonasta Siniristiin, joka on Suomen historia myöskin, mutta siinä on kuvitettu ihan, siellä on Venäjän liput ja vaakunat ja kaikki. Venäjän historiaa on täällä paljon ja Suomen historiaa. Jos te ette näitä halua, näillä on vaan vähän hintansa kuitenkin, että tämä olisi 20 tämä isompi ja tuo on 10, jos haluatte, mutta se on ihan vaan tuossa ajatuksena, jos te haluatte. Joo, eli me käytiin ainakin meidän kysymykset läpi, niin tässä oli sellainen... Niin, tässä tapauksessa, olisiko sinulla vielä jotain lisättävä joku neuvo meille, minkälaiset seuraavat askeleet meidän pitäisi tehdä? No se itse olet oikeastaan askeleita tuossa sanonut, hienosti kysytty. Sä oikeastaan kirjasit ylöskin, niin jos sä haluat Turun koulua miettiä, niin Aki Lindén varmasti olisi siinä ihan se ensimmäinen, jonka mulle tulee mieleen, joka varmasti voisi auttaa siinä. Euroopan parlamentissa mä kerroin, ne on pari nimeä, jotka demareet on näin. Ja kyllä tämä neuvo, että pidätte, ei ole ollenkaan huono, että otatte meihin kansanedustajien yhteyksiä ja tapaatte muitakin kuin minua. Mulla on tämä ajatus kyllä korvan taakse, panin itselleni tämän ulkoasian valiokunnan, koska siellähän me näitä asioita puhutaan, niin pitäisikö siinä olla joku kuuleminen joskus, että katsottaisiin tätä Suomen venäläisten asemaa, tätä rajakysymystä vielä. Mä laitan sen tuohon ylös valiokuntaneuvoksille, että avattaisiin tätäkin jossakin kohdassa. Tämä rajakysymys voisi olla ihan meillä valiokunnassa jonkinlaisena omana asiana, että missä siinä mennään ja kuultaisiin vähän ministeriöitä ja muita. Ja siellä voisi katsoa, voisiko siinä jotain. Mä mietin tuota asiaa. Se voisi olla ihan hyvä, että valiokunta kuulisi ainakin. Ei se teillä on muuta kuin ihan hyvä, että olette järjestäytyneet. Ja sehän teidän kannattaa tehdä, että just tämä niin kuin te teette nyt, että te niin positiivisella tavalla tätä lähestytte. Että te haluatte olla lojaaleja Suomelle, mutta te olette lojaaleja myöskin sille, että te olette taustaltanne venäläisiä. Meillä pitäisi olla oikeus ja mahdollisuus kohdata myöskin sukulaisemme, omaisemme ja ystävämme ja pitää yhteydet tuohon naapurimaahan. Ja myöskin se kulma on siinä, että tehän voitte silloin tavallaan muutoksen agentteina tässä toimia just siihen suuntaan, mitä me kaikki toivotaan, että Venäjä avoimaksi yhteistunnasta tulisi ja demokratisoitus. Sehän on kaikkemme yhteinen toivomus, koska se on se ainoa tapa, millä tämä Ukrainankin tilanne ratkaistaan lopullisesti. Kaikki muut on jäätynyt asetelmaa ja jos saadaan aseet vaikenemaan, niin siihen tulee jaettu tilanne, eikä se ole mikään rauhanratkaisu noin koko Euroopan kannalta. Jännitteinen asema jää siihen joka tapauksessa. Et sehän on ainoa iso asia, se Venäjän muuttuminen rauhanomaisesti, minä toivon, koska se on ainoa tapa, millä se voi olla kestävä. Se voi olla väkivaltainen ja silloin se ei ole kestävä, sitten taas tulee uutta jännitettä. Mutta kiitos käynnistä. Kiitos käynnistä. Kiva. Näinkin kaukaa tulitteko Lahdesta ja Hämeenlinnasta, mistä te tulittekaan. Niin kiva, kun tulitte. Minusta oli palkitsevaa, että oli näinkin monta. Joo. Että oli hyvä. Joo, no niin, kiitoksia. Kiitos, ja sillä sitten.